Tos portaikon teko tuonne yläkertaan. Haettiin tuommoiset valmiiksi tehty. Tommoset remonttitikkat, ne on johonkin 3 metriin. Semmoset, kunhan tähän nyt saa nuo kivetykset ja tämmöset tähän, niin tähänhän se pitäisi tehdä. Tähänhän se pitäisi tuonne tehdä. Enää oikein uskalla nousta noita tikkaita. Ne rupeaa olla jo melko vänkkyrät ja ruosteessa. Ja tuohon tulee samalla sitten semmonen suoja. Ja pikku varasto. Siellä on kohta portaat laitettu. Mä vaan pelottaa, että kestää. Ai ne portaatko? Kyllä neke. Ehkä. Joo, tuommoinen vanha ovi lasilla. Siihen laitettiin kunnolla maalia päälle, ulkomaalia ja vetää vielä silikoonia kunnolla tuonne reunoihin ja tänne mistä vesi nyt saattaisi mennä sisään. Niin se oli menossa muutenkin kaatopaikalle, niin pistään tuo väliaikaisesti tuo. Kunhan nyt talven kestäisi, niin se riittää mulle. Siinä olisi vähän lautaa. Ei muuta kuin leikkailee. 138 metriä, en tiedä riittää. Siinä on ylijäämät tuosta paneeleista ja 2 pätkää pitkää jäi. Mutta ei se paljon oo turhaa. Ei se nyt huono oo. Tuo läjä pitäis vaan pois saada. Siinä on nyt paneelointi valaamis. Pitää vielä laittaa listat noihin kaikkiin. No niin, siinä pitäisi olla vähän kaijepuita. Toivottavasti nyt on oikea kuluma ja näissä oikeat kulumat. Laitetaanhan sinne kaiteen.
Niin. Malataanpa nämä kaiteet ja paneelit. Niin, siinähän se olisi maalattuna. Mua pitäisi purkaa vielä tuosta eestä, että pääsisi tekemään nuo sisävehkeet kuntoon. Ja portaat on nyt aika korkea, mutta niin se on tuo ovikin niin pieni, että ei sillä oikein tilaa tuolla vintillä ole. Pikkusen varastoi jotain sinnekin puutavaraa. Joo, sehän rupeaa talvi tulemaan. On se nyt suojana siinä. Pääsee yläkertaan. Täällä on nyt sitten varastotilaa. Siinä on pumpulle. Pumppu ei ainakaan nyt saa lunta. Pikku ilma-aukko. Tuonne vielä kaikkia nauloja ja tämmöstä. Saahan nämä roikkuun tuolla. Tuolla on rampat ja tämmöset. Siinä se on. Ihan hyvä. Ja siellä nyt kelepaa.